Hyvää päivää. Arvatkaas, katsojat, mikä tässä on. Se on tämmönen oma viritys. Se on tämmönen mun itse rakentama VHS-nauhojen puhdistusjärjestelmä. Mulla pyörii tuolla nyt sisällä tämmönen Warner Home-videon julkaisema Bankshot, minkä viime videossa esittelin teille. Tää oli valitettavasti sellainen aika likaisessa kunnossa sillä lailla, että se tukkii kuvapäät nopeasti, kun sen pistää kiinni. Mutta mä oon rakentanut tämmösen ihan hyvin toimivan järjestelmän siihen, että mulla on tuossa mikrokuituliinat, on kaksin kappaleen noissa, mä en tiedä onko toi toinen, se on äänipää ja toinen on nauhoituspää. Ja sitten mä heitän tähän vähän tämmöistä monitorin puhdistusainetta noihin liinoihin ja sit mä pistän pyöriin kasetin sinne ja uskokaa tai älkää, joissain tapauksessa se auttaa kyllä ihan hyvin. Katsotaan, miten, saanko mä Bankshotista toimivaa kalua vielä, kerron sitten ensi jaksossa, joo. Eli siellä kannattaa muutaman kerran pyörittää, ja siis laskuri ei liiku, koska noi päät on tukittu, ja sitten kannattaa katsoa, että nämä ei ole rypyssä nämä mikrokuituliinat, muuten se rypistää nauhaa. Ja kannattaa katsoa, että tätä ainetta ei ole liikaa, muuten se jää kiinni se nauha noihin. Joo, mutta sillä saa kyllä osan puhdista. Mutta hei, ei, mennään itse asiaan, eli Unboxer Season 2, ja jakso 13. Ja hei, meillä on tässä tänään meillä on tässä tämmönen lahjoitukset osasto tässä. Eli Miika Helsingistä lahjoitti toimitukseen tämmösen läjän kasetteja tässä. Okei, natsirikolliset, ui, Max von Sydow, ui, Conan Barbarista ja muista hienoista elokuvista. Ja aito Beverly Hills Hollywoods Town of Movie Stars -julkaisu. Beverly Hills Hollywoods. Onko Beverly Hillsissä siellä lähiössä? Siellä on useampia Hollywoodeja ilmeisesti. Sitä se tarkoittaa. Ja meillä on myöskin, Beverly Hills Hollywoods julkaisema Warrior Teräs Soturi. Alrighty then. Tässä on hieno elokuva. Eli tää on tää myyntikasetti julkaisu. Totta kai se löytyy, toi Magnan filmin vuokrakasetti löytyy tuolta hyllystä kyllä. Ja se, jos te ette ole nähnyt, niin Umberto Lenzi hoitaa Barbarit ruutun. Siitähän tuli just noi UK-julkaisu, mutta niin kun se onkin leikattu eläinbrutaalisuuden osalta. Mutta tämä Suomi-kasetti ymmärtääkseni on täysin leikkaamaton. Että siitä sitten metsästämään. Ja hei, tää löytyy kyllä, että jos joku kaipaa sitä, niin multa saa. Sitten myyntikasetti paskaa Irma Web, joo, rakkautta anarkiaa, joo, mä oon kattonut tää elokuva, aikamoista taide, hörhöilyjä, ei veto muuhun niinku kauheasti kyllä, mutta joohan siinä toi Mäki Cheo, niin sitähän kattelee ihan mielikseen kyllä. Sitten mulla on joku tässä tämmönen Christian Bale-elokuva, näyttää Christian Bale on vähän nuorempi tässä, jaha, tää on vuodelta 94, Valtikka veressä. Joo, en osaa sanoa siitä yhtään mitään. Mutta sit oi, Snake Pilsner vittu, Kurt Russell vittu, Snake is back, Pako Ellaasta, oi, paitsi tää on ihan vitun perseestä, siis Pako New Yorkista on se aito elokuva, niinku. Tää on niinku äärettömän huono jatko-osa kyllä, niinku, Pako Ellaasta, Pako New Yorkille kyllä, siis, ja se on niinku varmaan maailman huonoimpia tietokoneefektejä, siis se on jäänyt niin karmeena mieleen se, missä ne surffaa siellä tsunami-aalloilla, niin se on niin vitu huonosti tehty, ja musiikikkaan ei ollut kauhean hyviä. Joo, älkää kattokaa mieluummin Pako New Yorkista. Ja oi, kadonneet velhot, saatana, oi, mä tuossa muutama video takaperin sitten esittelin teille tuota Junomedian vuokrakasettia, mutta tästä nyt saadaan sitten kansiskannit myös tähän myyntikasettiin. Ei tätäkään kyllä nyt ihan älyttömän usein kyllä liiku, koska kyseessähän on erittäin loistava filmi. Ja sit ai saatana Leo Fong, Leo vitun Fong ja Cameron Mitchell pääosissa Lastre Union. Oi, tuomion päivä, no niin, nyt on kovaa kamaa, nyt on helvetin kovaa kamaa kyllä. Joo, siis Leo Fong on kyllä tunnettu siitä, että sen leffat on kyllä niinku todella perseestä. Eli siis jos nautitte kyllä todella perseestä revityistä filmeistä, niin Leo Fong on teidän mies. Mutta niin kuin Leo Fong tietää olemansa paska, ja se on leffoissa, se tietää olemansa paska, ei sitä edes kiinnosta. No, kyllä mä sen tiedän, niin kuin, vittu onko se mulle sanonut, niin kuin, vittu sä kattelet sit, jos et sä tykkää paskasta, meinaan tää on mun paskaa, vittu haista sitä ja nauti, saatana. Niin sanoo Leo Fong. Oi, John Old-ohjaus, eli Mario Lamberto Pavan elokuva, Blast Factor, Mikael Sopkin pääosissa.
Tämä on varsin hyvä kasetti ja yleinen kasetti ja pikkusen leikattu, mutta ei se meno haittaa. On myös julkaistu Future-firmin hienona DVD:nä kyllä, että niin kun tässä on elokuva, joka kannattaa katsoa, jos meinaa katsella niin kun italialaista toimintaroskaa, niin se on kyllä your ticket. Ja sitten meillä on Blaxploitaatio, Black Fist, katutaistelija, kyllä. Joo, tässä oli toi Richard Lawson on katutaisteli. Oliko se Leroy? Joo, mä muistan Leroy. Joo, tähän löytyy kyllä aikaisemminkin hyllystä. Eli pistetään tähän kakkoskappaleet. Olikos mulla... Hetkinen, olikos... Kai mulla toikin. Nää on kakkoskappaleita kyllä. No näillä nyt ei mitään mennä. Ei, olihan toi varjo edessä. Pistetään sekin tohon. Kakkoskappaleet. Niin, pysytään niinku sellaan järjestyksessä. Joo, okei, mennään eteenpäin. Jaha, mikäs tää tämmönen on? Radioaktiivinen reporteri. Onkohan tää näitä Esselten vedätyksiä, näitä tämmösiä tota noin, niin jotain TV-sarjan pilotteja ja tämmösiä. Siltä se vähän kyllä haiskahtais kyllä. Joo, mutta niin kuin hyvä nimi ja hauska kansi. Varmasti todella ensiluokkaista viihdettä. Sitten, mitä? What? New Yorkin herättäjä. David Wilkerson. Helsingissä evankeliumistilaisuus, Western Production, evankelioimistilaisuus, mitä vittua tää on, saatana, kuka on David Wilkerson, nuori pastori Pennsylvania, mitä vittua, okei, Miikka Helsingistä, miksi täällä oli tämmönen, hei, herra jesta, no tää on varmasti ainakin harvinainen kasetti, mutta ei kukaan tämmöistä ollut. Kristillinen kirjakauppa. Mä vien sen takaisin sinne. Hyssää. Kaikkea sitä kestä. Ja oi saatana. Christopher Lambert. Noni, Jakutsan tuomio. Elikäs tää on toi, sanos nyt tää The Hunted. Joo, pari minuuttia leikattu Suomi-kasetti. Ihan ok leffa kyllä, jos ette on nähnyt. Löytyy DVD-näkin, muistaakseni Suomessakin julkaistu kyllä tää Jakutsan tuomio. Niin kuin voi olla vaikea löytää kyllä. Ah, olikohan mulla se hyllyssä? Mä en nyt yhtäkkiä muista. Oon mä sen kyllä DVD:nä nähnyt. No, anyways. Joo. Sitten meillä on manga. Gigolo. Joo. The Gigolo. Jaha. Se on tää tämmönen. Tää on varmaan... Joo, tää on tämmönen seksimanga K16. Joo, sieltähän näet. Jin on irstaanlihan ruumiillistuma. 22-vuotias uros, jolla on naisia villitsevä ulkonäkö. Noni. Sehän sopii, hyvä. 45 minuuttia. Joo, pistetään pinoon vaan. Noin. Oi. Mitä vittu, missä on Dolph Lundgren? Vittu Nikolai Spetsnas. Missä vittu saa Nikolai Spetsnas? Vittu punainen skorpioni kakkonen vittu. Ei vittu, kuka on Matt Malcolm? John Savage. No se on ainakin tuota kauri, mutta ai saatana Michael Ironside. No niin, nyt puhutaan laatuelokuvasta. Joo, en ole taidut tätä kyllä nähdä, mutta meikkaisin, että tällä ihan hirveästi kyllä niin kuin Dolph Lundgren, 88 vuoden Dolph Lundgren elokuvan kanssa kyllä. Nikolai Spetsnaz ei ole tässä. Ja sitten meillä on vielä tässä lahjoitushyllyssä Pahan kasvot. Joo, Boris Karloff, noni, joo. Ja hei, Samuel Tarkov tuotantoa, kyllä, joo, tää on siis joku klassikko kauhu. En tiedä miltä vuodelta, mutta tää on varmastikin varmaan vähän vanhempi elokuva, kyllä. No, hieno. Hei, kiitoksia paljon Miikalle tuonne Helsinkiin. Ja jos teillä on ylimääräisiä kasetteja, vähän vastaavan tyylisiä, niin laittakaa kuule tänne VHS Finlandiin tai Videospacein sivulle viestiä, niin katsotaan miten me keksitään niillä. Mutta siis jos ne on just tämmöstä, niin kuin, tämmöstä myyntikasettihöttöä, jos sulla on bussillinen tämmöistä, niin ei se välttämättä, ei se mua niin kauheasti sytytä, mutta siis just tämmöitteen, niin niissä voi kelvata kyllä. Mutta hei, sit mennään tänne mail call -osastoon, ennen kuin me avataan nämä pari bussia tästä. Joo. Okei, joo, siis eli nämä seuraavat kasetit on saapunut mulle postissa, siis edellisen videon jälkeen, eli katsotaanpas, mitä meikäläinen on tilaillut sitten, oi. Ui! Viimeinen taistelija, elikkä Rolf. Vähän niinku Rambo, mutta tää on Rolf. Tän nimi on kyllä, tän kasetin nimi on Last Mercenary, mutta mulla on tuolla DVD, missä lukee Rolf miehekkäästi. Joo, eli siis Magnum video julkaisu, melko harvinainen, yllättävän harvinainen, ottaen huomioon kuinka paska leffa tää on. Siis tää on oikeesti niinku
äärimmäisen huono elokuva. Älkää antako tämän kannen hirveästi kuule haitata, koska antaa olettaa jotain muuta, koska tää oli tosi perseistä. Vaikka kaikki ainekset on kyllä kohdillaan, mutta voi Jeesus, vittu se oli paska. No, mutta se on semmonen Rolfi. Ja se on vihdoinkin se on kyllä päässyt omaa hyllyyn kyllä, koska kyllähän se, siitä huolimatta, että se on ihan perseistä, niin pitäähän se kyllä olla, koska se on Rolf. Ja sitten, ai saatana, Umberto Lenzi, Nightmare City. Ja siis kyseessähän ei ole kotimainen julkaisu, koska Suomen VTC Videotape Center, harmi kyllä, ei ikinä tätä Suomessa julkaissut, vaan kyseessä on englantilainen kasetti. Ja kieltoonhan tämä UK:ssa meni siihen aikanaan sitten tämäkin kasetti. Elikkä jos tätä levitti UK:ssa, niin kyllä meinaan saatto joutua häkkiin istumaan sitten. Mutta joo, mulla ei ole mitään tietoa siis tästä. Onko tää leikattu? Tämä, mitäs täällä on lappu? Joku kasetti avattu, korjattu, mitään ei puutu. Hyvä kuva. Noniin, hyvä. Niin onkohan tää kyseinen versio leikkaamaton? En osaa yhtään sanoa. Mä en löytänyt mitään tietoa tuolta niin kuin internetsistä, vaikka vähän aikaa sitä etsin. Eli heittäkää kommenttia, jos tiedätte paremmin. Ja sitten, ai saatana! Oi! Ne tulevat öisin. Elikkä siis tää on toi Pete Walkerin ohjaus. Tää oli Pete Walkerin, siis The Comeback. Joo, kyllä, siis katselin tämän joku vuoden sisällä Blu-raylta, ja siis kyseessähän on ihan ok brittiläinen horroria, ja siis todellakin tämä Nikke Sound City -video ei kauhean usein kyllä tule vastaan, että yleensäkin Nikkesit on aika harvinaista, ja toikin ei ole mikään yleisimmästä päästä. Ja sitten hei, näitä mä löysin videoaitasta. Ai saatana! Esseltä video hopeakantiset julkaisut. Näähän on kyllä aika harvassa nykyään kyllä. Että tässä on monta hyvää leffaa julkaistu tässä sarjassa, mukaan lukien Shaftit ja kaikkea siistiä. No, tää taitaa olla, hän tietää, että olet yksin, taitaa olla kyllä ehkä sieltä yleisimmästä päästä, mutta kuitenkin en ole elokuvaa nähnyt eikä sitä osaa sitten kommentoida, mutta hyvä julkaisu epäilemättä. Ja sitten, oi saatana, Roger Cormanin elokuva, Motskari-filmi, hei, tässä tuli, mä löysin toisen kappaleen näitä, multa löytyy tämmönen jo hyllystä, jos jotakuta tämmönen kiinnostaa, niin tässä on toinen kappale, kyseessään on oikein oivallinen prätkäilyfilmi sitten, ja Roger Corman kyllä tietää, mitä se tekee. Ja sitten hei, tässä on Larry Cohenin elokuva, mitä en ole ikinä katsonut, mutta umpikuja, onko se Blind Alley on sen nimi, kyllä. 2-vuotias poika mafian murhaajaa vastaan. No kuule, mä veikkaan, että tosielämässä kyllä kalpaten kävisi kyllä tässä kisassa, kyllä. Mutta en tiedä, minkälaisen elokuvan Larry Cohen on tästä aiheesta saanut aikaa. Joo, ehdottomasti siis kannattaa. Tai siis pitää katsoa kyllä, koska kaikki Larry Cohenin elokuvat on ainakin omalla tavallaan mielenkiintoisia, kyllä. Ja ai saatana! Ai, elikkä. Razorback, Harja Niska, Russell Mulcahyn, ilmeisesti toi ensimmäinen elokuva. Eli siis Russell Mulcahyn on muun muassa Highlanderin ohjannut sitten. Ja mun yhden suosikkielokuva, Harha Luodin. Eli tässähän on sen ensimmäinen leffa. Ja tätäkään en ole ikinä nähnyt. Ja on kyllä pitkään ollut tietoinen tämän kasetin olemassaolosta. Mutta jostain syystä tämä ei vaan aikaisemmin ole ikinä tullut vastaan. Mutta jes! Ui! Siinä se on sitten. Ai saatana. Ei vittu, nyt oikein hiki tulee. Niin vittu hyvää kamaa. Niin kuin pirun paratiisi. Ja kattokaa mikä kansi. Niin kuin suoraan TV-ruudusta otettu varmaan valokuva tästä. Näkee oikein noita juovia tuossa. Mutta joo, hei, tää on toi Hotel Paradise, mikä löytyy myös suomalaisena DVD:nä, eli tää on Atlantic-filmin DVD:nä julkaisema filmi, missä on kovat pornot mukana.
Ja kovat pornot ilmeisesti puuttu, tai siis puuttuukin tästä Ace-filmin julkaisusta, ja olikohan tämä muutenkin leikattu, mutta onhan tämä nyt piruhieni kansi. Ja tässä on Ajita Wilson, mistä mä jossain videossa kyselinkin, että onko sillä kikkeli vai ei, siis oliko se mies alun perin, onko se transu, niin onko tämä huhu mistään kotosi? En mä tiedä, mutta niin kuin siinä se on, oi, pirun paratiisi, Ace-filmin julkaisu, ja toinen Ace-filmin julkaisu oli muuten toi Panic, joo, mikä olikaan italialaista tuotantoa. Mennään eteenpäin. Ranskalainen eroottinen superseikkailu, just jaekkinen, ällistyttävä Gwendoline ja vaarojen valtiatar. Noni, joo, tämähän on hauska trash-filmi kyllä, että jos ette ole nähnyt, niin suosittelen kyllä, jos tää tämmönen ranskalaistyylinen, vähän tämmönen pehmopornomeininki miellyttää. Ja tää oli hauskaa seikkailua kyllä, joo. Ja tästä löytyy myös Future-filmin DVD, mutta itse en ole ikinä nähnyt kyllä tätä Gwendoline, siis tätä Euroopan Visionin julkaisua, en ole ikinä kyllä nähnyt missään. Mutta ei se sitä tarkoita, ei toi nyt varmaan mikään älyttömän suuri harvinaisuus on, mutta kuitenkin ei vaan ole sattunut mulle. Jes. Ja sitten ei ole Suomen julkaisu, mutta kuitenkin hieno julkaisu. Video Nasty jälleen kyseessä. Intervisionin julkaisu, britti julkaisu. Joe Spinelli ja Caroline Munro, Last Horror Film. Oi. Joo, tämähän on kyllä, tämäkin löytyy Suomesta kyllä leikkaamattomana nykyään. Ja tätä ei ikinä VHS:ssä kyllä VHS:nä julkaista Suomessa. Eli tämä on vaan niin kuin ulkomaalaisten julkaista. Ja mä epäilen, että tämä on varmaan leikkaamaton, koska eihän tässä nyt mitään kauhean erikoista gorea ollut. Ja muistaakseni tässä oli semmoinen tarina, että tämähän on Joe Spinellin ohjaama, mutta niin kuin mieshän meni sitten Cannesiin kuvaamaan tätä elokuvaa, mutta siellä nyt sattuu olemaan kokaiinia ja se on muita paheita sitten niin paljon tarjolla, että leffarahat menikin sen sivusuun sitten sen siljen tien, eikä niin kuin leffa oltu kuvattu niin kuin yhtään. Mutta mä en tiedä sitten, miten ne sitten tuotanto palasi, mutta katsokaa Googlesta, jos tämä tarina kirjoitetaan. Siinähän on Caroline Munro, joka esiintyi myös Joe Spinellin kanssa edellisessä elokuvassa Maniac, mutta tämä video ei kerro Maniacista, vaan tämä video kertoo nyt siitä, että aletaan sitten, voi vittu, tätä on jo kohta 20 minuuttia mennyt tätä videoa, ja nyt mä vasta pääsen unboxaan, nonni, ei muuta kuin aloitetaan. Jaahas, jaa showtime, ja mennään nopeita läpi sitten nää loput, niin päästään supersökkiin. No niin, joo, yksin kotona, ai, tässähän on hauska filmi, tässähän tosi hauska filmi. Makalau Kulkkini näyttelee Kevinia, joka jää yksin kotiin, ja Joe Pesci haluaa raiskata hänen pienen pyllynsä. Mutta ei onnistu siinä, koska poika on kätevä ja tekee ansoja. Sitten joku tämmönen, hassut jumalat, mikäs tää tämmönen on, en mä tiedä, Gods Must Be Crazy 2, joo, joku tämmönen hauska komediajuttu, joo, menee eteenpäin. Blötterit, pähkähullut naapurit, tää oli kakkoskappale, joo. Sitten joku tämmönen, taivalliset huijarit, osa 1, joo. Mikähän tää tämmönen on, en minä tiedä. Kyllä niinku mistään tämmöstä. Glory, joo. Laitetaan se tohon, koska niinku puuttuu osa kakkonesta. Night Visitors, yövieraat. Tää on varmaan kolmas kappale, mitä mä käsittelen. Ja sitten, hei joo, nyt tulee vähän mielenkiintoisempaa. Leslie Nielsen, Linda Blair ja Leslie Nielsen. Manattu mikä manattu, eli tää on joku tämmönen manaaja, komediaversio manaajasta, joo. Olen kyllä kuullut tästä elokuvasta, mutta en ole ikinä onnistunut sitä katsomaan. En edes silloinkaan, kun Leslie Nielsen oli kuuminta hottia, niin kuin Mies ja Alaston elokuvien jälkeen. Jees, mutta nyt aion katsoa. Ja sitten Howling 3. No niin, tämähän löytyy jo hyllystä, mutta onpa, tässä on kyllä siisti kansi. Tässä on perkeleen siisti kansi, joo. Mä tykkään tosi paljon. Joo, ja hieno takakansi kanssa. Scanners 2! Ai, hieno elokuva. Ei läheskään niin hieno kuin ensimmäinen, mutta hei. Tätä ei mulla vielä ollutkaan hyllyssä, ja tämähän on pahasti leikattu tää Suomi-kasette. Odotan innolla pääsemään näkemään nämä leikkaukset. Ja tässä
päänräjäytystä, mikä kannessakin on kuvattu. Ei todellakaan, ei varmasti kyllä löydy kyllä tästä julkaisusta. Sitten mulla on joku Noble House. No niin, en mä tiedä mikä tää tämmönen on. Joo, Dino De Laurentiis Entertainment Groupin tuottama joku tämmönen. 2 tuntia 58 minuuttia. No, onko tää joku minisarvia tai jotain vai? Siinä on näköjään Pierce Brosnan ja semmonen. Semmonen Noble House. Ai se on, joo, osa 1, eli siis kyseessä on siis joku minisarja. Bloodstone, Rupiinin Kid Rose. Olikos tää, missä on toi Lance Henry? Mutta mulla on varmaan tää jossain. Mä oon ihan varma siitä. Mutta joo, hei, tässäkin on hieno kansi. Nää on näitä tämmösiä Indiana Jones-kopioita, kyllä. No. Bloodstone. Sitten. Black Cobra 2. Oi, oi, oi. Fred Williamson. None other than Fred Williamson. Joo, tässähän on hieno elokuva. Hieno toiminta elokuva Manilassa kuvattu. Filippino actioni, kyllä. Joo, tää taisi olla ihan snadisti leikattu tää suomikasetti. Ja tää taitaa olla semmonen kasetti, mikä mulla on hyllyssä. Ja semmonen, mikä on ollut niinku, varmaan niinku yli 20 vuotta niinku siinä ollut. Että, ja varmaan ehkä kerran katsonut, että niin hyvä filmi se on. Mutta hei, kato, come on, siinä on Fred Williamson. Kyllä se on hyvä. Automaattisesti hyvä. Ja... ai saatana, Shocker, Wes Cravenin Shocker, eli vähän niin kuin yritti, Wes Craven yritti tehdä vähän niin kuin Freddy Kruegerin seuraajaa, mutta niin kuin ei tää oikein ota tulta allensa tää Shockeri kyllä, niin kuin, siis se on aika bleh. Ja sitten tää myös tää suomikasetti on tökerysti saksittu kyllä, vaikka siis niin kuin tääkin on aika kesy elokuva, että en mä tiedä miten ne oikein miettinyt, pistetään muuten tuplakappaleen taas ton, joo. Mennään eteenpäin, niin päästään supersäkkeihin. Ja... sitten, mitä vittua, mene vittuun, satanan kotelo kaatuu päälle. Karhiainen, jaha, William Kennedy, Pulitzer-parkit palkittu romaaniin perustuva Jack Nicholson ja Meryl Streep. No okei, mä en oo kyllä ikinä nähnyt tätä, tarviikin kyllä katsoa. Tää on näitä tämmösiä laatuelokuvia, mitä meikäläinen ei yleensä kyllä kattele. Mä katon vaan paskafilmejä, mutta voin tehdä poikkeuksia. Malarek, väkivallan vanki. Jaha. Se on semmonen vanki, tämä Malarek. Joo, en tiedä, mistä on kyse. Tuu saatana, kun toi kaatuu. Maikat matalaksi. No niin, siinä on hyvä titteli kyllä. Oi oi, kannon tuotanto. Ja tää on näitä tämmösiä Showtime-julkaisuja, missä on kuva tuolla kyljessä. Eli se tarkoittaa, että se on vähän vanhempaa julkaisutuotantoa kyllä. Joo, Making the Grade. Joo, ilmeisesti kyseessä on kasarin tissikomedia. Ja ei siinä ole mitään vikaa kyllä niissä. Siinä kentässä. Mickey Rourke, Johnny Handsome, kasvoton. Tämähän on hyvä filmi, tämä on Walter Hillin ohjaama, kyllä. Tämä taitaa peräti olla unkuttina tämä Showtimein kasetti, kyllä, joo. Ei nyt mikään Walter Hillin paras, mutta niinku, eikä Mickey Rourken paras, mutta kuitenkin ihan katseltava kela, kyllä. Sikäli mikäli muistan oikein. Sitten on Kierrotemput. Joo, mikäs tää tämmönen hieno kansi, siellä on tuhoutunut, että VTC-tornet on siinä, me vedetään paskaksi tässä kannessa. Michael Keaton, varmaan jos tää muuten julkaistais nyt niinku DVD:llä, niin ei olisi tommoista kantaa. Joo, Michael Keaton on huippuäijä kyllä, tää on ilmeisesti joku sen toimintakomedia, The Squeeze. Noni, jees, vaikuttaa hyvältä kyllä, ihan oikeesti, mä haluan kyllä katsoa. Sitten on vielä joku tämmönen Sam Shepard, niin joo, Sam Shepard kuoli sitten tossa... pari päivää sitten. Rauha hänen sieluilleen ja olkoon mullat keveet. Joo. Robert Altman elokuva ja Cannon Group tuotanto ja taas toi sivukylki kuvahan tossa. Jaaha, tämähän voi olla ihan katsottava. Mä oon muuten nähnyt trailerin jossain näistä Cannon Group filmien alussa tästä elokuvasta. Joo. Joo. Se on semmoista. Jees. Hyvä. Ei kun hei, vielä yksi oli täällä. Heaven, taivas. A film by Diane Keaton. No jopas, se on ohjannutkin jotain. No, onko taivas rakkautta? Entä seksiä? No, toivottavasti on. Ainakin sitä jälkimmäistä. Eikä mitään Jeesus paskaa, saatana. Joo, en tiedä elokuvasta sen enempää, mutta toivotaan, että mitään Jeesustelua. Meidän semmoista ei täällä suvaita. Sitten vielä toinen laatikko sitten. Oi oi, nyt näyttää herkulliselle. Herkulliselle, sikäli mikäli tykkää kotimaisista. Tcha tcha tcha, Mika Kaurismäki elokuva. Tää on aikaisemmin ollut, ja vittu tässä on tyhmä kansi. Tää on ainakin ärsyttävä kansi.
Ärsyttävä kanta. Joo. Ja sitten meillä on... Vittu! Sama vittu ärsyttävä runkkari on tässä vittuilee mulle, saatan. Cha-cha-cha, eli kaksi cha-cha-chaata. Kuka haluaa cha-cha-chaata? Nyt meinaa cha-cha-cha löytyy, saatana, niin vitusti. Sitten paperitähti. No joo, mikäs tää? Hän on yhä juorulehtien kuuma puheenaihe. Mika Kaurismäki elokuva, joo. Kyllä nyt on meinaan Kaurismäki. Esseltä videon ja Finkinon kanssa. Elokuva-instituutti on rahoittanut tämän elokuvan, joo. Mä en oo kyllä mikään semmonen kauhea Kaurismäki-fani, joten en ole nähnyt näitä elokuvia. Pekka ja Pätkä, melkein vieressä lainvartioina ja pikkarainen rakastuu yleisön pyynnöstä. En aio puhua pitkään, minä vaan sanon, kuka tässä on Pätkä, minä vaan kysyn. Joo. Helveti hauskaa, Visamäkinen tuotanto, Kurly-videon julkaisu. Ai saatana, Pekka ja Pätkä suosio yllättää. No, in your dreams, motherfucker, in your fucking dreams, motherfucker. Ja tässä on lisää Pekkaa ja Pätkää, saatana. Kamalan kamalaa, kun on hauskaa. Yövartioina, autokoulussa ja kiipelissä. Joo. Siinä on kaksi hienoa Kurly-videon Pekkaa ja Pätkää. No niin, siistiä. Iso vaale. Oho, oi, oi, oi. Tää mulla aikaisemmin oli jossain unboxerin videossa. Ja tää oli ihan, joo. Jos tykkää, niin tykkää. Ai saatana, ai ai, ai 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 ai, yön saalista. Vittu, meikälä on nähnyt tänne elokuvissa, saatana, oikein piti mennä Helsinkiin sitä varten, että näki Kankaalta yön saalistajat. Ai ai ai, nyt videolla kotimainen rikoselokuva, seksi, huumeet, kiristys ja kuolema. He olivat epätoivisia valmis panemaan kaikki peliin. Joo, no niin, ne jotka ei ole nähnyt yön saalista eivät ole nähneet mitään. Joo, kyllähän tässä on kotimaista trashia kyllä niinku kömpelöimmillään, kyllä. Kaide on kova jätkä. Sitten, jälleen, lisää Visa Mäkistä, Pipi Pilleri, tää oli jo Frank Siponen aka, niinku toi Visa Mäkinen on ohjannut tämän taideteoksen. Joo, se oli kakkoskappale, se oli... Pistään tonne sitten. Ei niin, oli muuten yön saalisteet. Kai mulla oli vittu yön saalisteet jossain oli tuolla. En mä sitä mihinkään hukannut kyllä. Kai se siellä, joo. No niin mä. Jes. Seksiä, kotimaista seksihuumoria. Noni, tää näyttää hyvältä. Oon Bruno ja panen parastani. Ai vittu kun on hauskan näköistä. Kotimaista seksihuumoria. Tääkin on varmaan Kurly-video. Kino Channel Oy. Mikä helvetti se on semmoinen. Tää kyllä pitää katsoa. Tässä seksispaketissa on Bruno on sipulia silmillä, kutinaa korville, on värinä vatsa. Ei ole vitsit vähissä. On riisuttava tyttö ja meno meininki. Vie kotiisi, jos uskallat. Maalauta. Mikä tää tämmönen Kino Channel Oy on? Mikä helvetti se semmonen? Mistar Koyhän siellä sisällä on. Onkohan mistarina ja itse kuvannut vähän kotimaista seksihuumoria. Ai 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 ai, kyllä nyt kelpaa, kun on niin perkeleesti Visa Mäkistä. Kinosto video, Magnum video julkaisu, Agentti 000 ja Kuoleman kurvit, kotimainen jännäri komedia. Aina näin jotenkin tykännyt, tai siis niin kuin en ole tykännyt tästä, niin kuin toi, sillä on tommonen sinko rakettiheitin kädessä, se on niin kuin hymyilee tuolla, ihan niin kuin, tiedätkö, niin kuin tuossa idioottikuvassa, niin kuin, sillä on, jaa, kato moro, mulla on sinko. Joo. Oon jopa nähnyt tämän ja tää on kyllä ihan sitä Visa Mäkistä itse kyllä niinku itse teossa, joo. Sitten on tämmönen joku rakkauselokuva. Näyttääpä niinku todella mukaansa tempaavalle tämä kansi. Antti Litja, Liisa Halonen, Markku Toikka, Reppufilmi Oy. Noni, se on semmonen reppufilmi tämä. Joo. Anssi Mänttärin elokuva, vain niin. Ja sitten vielä Matkiva kulkuri, Jope Ruonansuu, levylaulaja imitaattori, voi vittu. Matkiva kulkuri, noin yksi tunti kotimainen. Mikä se on tää julkaisija? Tää on varmaan Jopen itse kopsailema video. Joo, se on semmonen. Ja kaikenlaisia karkulaisia, tääkin oli tuplakappale sinne, joo, todella laadukas elokuva, en ole ihan vielä, joo, mielestäni tää vielä, tää on hyvä tää
Kauko Helovirta, Lelo Lastamäki ja Tenho Sauren takaavat tosi hauskan kotimaisen elokuvaillan kysymysmerkki. Niin kannen tekijä ei ole ihan varma, että onks tää nyt oikeesti hauska? Siis hei katsoja, oliks tää hauskaa? Mä en oikein tajua. Mutta joo, hei, tässä on kotimaista draamaa kovimmillaan, ajo lähtö. Joo, mä luken toi Mikka Niskasen kirjan vähän aikaa sitten, joo, mutta mä en muista mitä tästä sanottiin, mutta Star Video julkaisu, ei varmaan mikään ihan kauhean yleinen kyllä tämä ole. Joo. Loistava alku 80-luvun suomalaiselle elokuvalle. No niin, tää pitää ihan oikeesti katsoa kyllä. Se voi olla hyvä setti. Sit mikäs tää? Poikamiesten holhokki. Joo. Jaa, hienot pehmeät kannet tässä on kyllä, mutta tää on varmaan joku tämmönen, mitä, 37, siis onks tää niin vitu vanha leffa? Oho, no tää on kyllä varmaan vanhin kotimainen leffa, mitä tässä hyllyssä on käyty. 28.8.1938, just joo, no se on ainakin vuosi kertaa tuo elokuva. Ja sitten meillä on Spede-video. Kyllä mä heitän spedet näille videoille. Kyllä heti aina X-paroni. Joo, joo. Eli Fazer Scan-video julkaisu. Nää voi olla kyllä jonkin sortin kirjauskappaleita nämä, mutta en mene siitä. No voi vittu. Oh, oi ja vittu näitä filmejä kertyy, saatana. Sitten toinen Spede-video. Pohjan tähteet. Vesa-Matti Loiri. Noni. Eli siinä on pari spede-videoa. Vittu spede. Ja kolmas spede. Happy End. No niin. Mutta hei, näähän on jo ihan hieno kokoelma. Tässä on kaikissa pehmeät kotelot ja hieno speden kalju näissä kansissa. Joo. Pitää oikein katsoa ja nauraa niin perkeleesti. Sitten vielä. Vapaa duunari Ville Kalle. Mylsän murhenkyri, Lilli Suomalainen. Oho, joo. Kurly-video. Kyrly Productions on länsirannikon elokuvatuottajien tavaramerkki. Well, I bet they're real fucking proud of it, man. Joo. Ja mikä tää taas, niinku, luetaan taas kerran. Bestsellers Pick Up Gloop Roma. Desters ja Hollywood Film Agent. Mikä on Pick Up Gloop? Oho, en tiedä. Tarvitsisi soittaa Visa Mäkiselle vähän kysellä. Joo, semmosia sitten. Säkki. Supersäkki. Supersäkki laskeutuu tällä kertaa hyvin arvokkaasti maahan, sillä nyt kyseessä ei ole mikä tahansa räpellys, mikä täältä löytyy, vaan kyseessä on motherfucking... Oi, vittu Shogun-assasin, vittu. Mama, Shogun-assasin. Kyllä, Espoon OVC Videovision 83 julkaistu leikkaamaton versio kyseisestä Shogun Assasin elokuvasta, joka on huippuelokuva suoraan USAsta, mutta itse asiassa kyseessä on kyllä niin kuin japanilainen elokuvasarja, ja tämä Shogun Assasin perustuu tähän kahteen ensimmäiseen Lone Wolf and the Cub-sarjan elokuvaan, ja näitä Lone Wolf and the Cub-elokuvia on 6, kun niitä on, joo, löytyy tuolta hyllystä kyllä boksi. Siitä ne on oikein hyviä filmejä, melkein kaikki, tai no oikeastaan kaikki on ihan hyviä, mutta ne kaksi ensimmäistä on kyllä parhaita, mistä tää on koostettu. Ja siis täytyy kyllä myöntää, että niinku, tää on niinku tosi hyvä koosteelokuva kyllä, että tässä on ihan oma juoni ja niinku se kertojan ääni ja oikein hienot musiikit, syntikkamusiikit, mitkä on tehnyt lukeeksi. Music by Mark Lindsay ja Michael Lewis. Joo, ne on jäänyt kyllä niin kuin mieleen soimaan. Joo, mutta you get the picture. Joo, ja siis niin kuin, tää oli vuonna 84 poliisien takavarikoima vuokraamoista, koska elokuvatarkastama oli ilmeisesti käynyt kattoon, että mitä siellä videovuokraamassa tarjotaan. Ja herra jesta, siellä on tämmönen verinen samurai-elokuva, niin pitäähän se soittaa kytille, että ottakaa se nyt pois, niin kuin vittu kaikista lapsista tulee moottoritahan murhaajia. Mutta siinä se on, vittu.
Huhhuh, tää on niinku semmonen, mikä, mitä on etsinyt kyllä niinku ihan niin kauan, kun muistan videoita keränneeni kyllä. Että tää, joskus tuossa Gorehoundissa oli tästä juttua, että niinku, oli silloinkin tosi harvinainen, että niinku, monta sataa markkaa tästä tarjottiin. En ole ikinä nähnyt missään myynnissä, mutta tässä se nyt sitten vihdoista viimein on. Ja tuota noin niin, mitäs tästä nyt vielä sanois sitten, että tota... Ei liiku kyllä niinku, ei liiku kauhean usein, että niinku. Ja näyttää olevan niinku todella, todella hyvässä kunnossa tämä kasetti sitten. Kerran vielä. Oi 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 oi